Onko porakaivosi vailla luotettavaa työntekijää? Pumppulohjan porakaivopumppu on ratkaisu, jolla saat veden juoksemaan käskystäsi. Suomalaisiin olosuhteisiin suunnitellut pumppumme kestävät aikaa ja käyttöä. Ne ovat aina valmiina palvelukseen. Pumppujen sydämenä sykkii 4-tuumainen vesitäytteinen Franklin sähkömoottori, joten tiedät saavasi laatua. Laadukkaat Franklinin hydrauliikkaosat takaavat, että pumppusi toimii, kun tarvitset vettä. Pumppupakettiin kuuluu ulkoinen takaiskuventtiili ja akvalaatuinen sähkökaapeli yhdessä paketissa. Tiedämme, että ohjeet eivät ole jännittävintä luettavaa. Niihin tutustuminen säästää sinut kuitenkin vesivahingoilta ja ammattilaisen suorittama asennus varmistaa, että pumppusi toimii niin kuin pitääkin. Käy kurkkaamassa ja annetaan veden virrata luotettavasti.